City Marketit palvelevat huomenna aamu 10:stä ilta 6:een. 1000:lle ensimmäiselle puurokauha markalla. Sekä huippulaatuiset Helly Hansen rukkaset koko perheelle 39,90 pari. Tervetuloa! Richard Clayderman valloittaa jälleen. 14 uutta valloittavaa muumilaulua. Nyt kaupoissa. Kuulet, miten muumi humpassoi. Muumi! Maistele ja makustele, suomalainen herkuttele. Keksi, keksi, kaurakeksi. Aito Jyväshyvän kaurakeksi. Kapinoiko vatsasi? Närästääkö? Oletko juonut liikaa kahvia? Syönyt liikaa? Vaivaako stressi? Ota lasi virkistävää samariinia. Se helpottaa heti. Vain Vaasan rapeissa on Hapankorpun hurma. Jippii! Anttila on huomenna avoinna. Uusi Muumi-kasetti tarjoushintaan Anttilasta. Muumi! Eva Dahlgren för minnenas skull. Saat Eevan upeimmat laulut nyt samalla kokoelmalla. 15 vuotta, 26 laulua. Muistojen tähden. Eva Dahlgren. Nousun kausi on alkanut, tänne kaikki tulkaa nyt. Messilä ja Tiirismaa, pienet suuret suksille, etelän parhaille rinteille. Messilä ja Tiirismaa, tunti stadista on matkaa. Itämeren ainoa joulukatu Helsingistä Tukholmaan. Siljalla. Eritaasti Kerlän uusi oudettu toiletti Kerlän miehelle.